Teri, nyt kaikki on selvä. Ole hiljaa. Nyt. Itse hiljaa ja mene. Mä vaan niinku, siis kun mulla oikeesti mä vähän... Terhi, oikeesti nyt. Nyt oikeesti mennä suutun vittu, ole hiljaa saatana siellä, älä sekoittaa vittu. Kuka äsken saatana sanoi, että eikä ole nukkunut monta yötä, että mene sinne? Saatanat, olkaa nyt hiljaa, mä suutun vittu, saatana, ole nyt hiljaa siellä. Vittu, kuka äsken sanoi mulle, että eikä pitänyt... Vittu, rupee huutaa mulle! Noniin. Tuletko päälle? Tuletko päälle? Tee jotenkin. Tuletko päälle? Tee jotenkin. Tamer, lopeta. Tee jotenkin. Tee jotenkin. En mä tuu mitään sulle tekemään. En todellakaan. Painu vittuun nyt siitä. Painu nyt vittuun. Tamer, tule helvetti. Tule pois nyt. Eikö me selvitetä asiat täällä? Eikö me selvitetä asiat täällä? Kuka on vitun sanonut täällä, että eikä pitää nukkua? Eikö me... Mä sanoin sulle, että ei nyt 0,5 metriä tonne päätä. Minäkin vittu mahdun tänne. Tule pois. Eikö me selvitetä Eikö ne asiat? mene sinne tänään? Ei oikeesti. Eikö?